Betanialaisen Marian muistomerkki, ja kun hän oli Betaniassa spitaalisen Simonin talossa, hänen istuessaan aterialla tuli vaimo, jolla oli alabasterirasia hyvin kallisarvoista piikkineulavoitelua. Ja hän jarrutti laatikon ja kaatoi sen hänen päähänsä. Ja oli muutamia, jotka suuttuivat sisällään ja sanoivat, miksi tämä voiteen tuhlattiin. Sillä se olisi voitu myydä yli 300 penniä vastaan ja antaa köyhille. Ja he napisivat häntä vastaan. Ja Jeesus sanoi, anna hänen olla, miksi vaivaat häntä. Hän on tehnyt minulle hyvää työtä. Sillä köyhiä on teidän kanssanne aina, ja milloin vain tahdotte, voitte tehdä heille hyvää, mutta minua teillä ei ole aina. Hän on tehnyt voitavansa. Hän on tullut edellä voitelemaan ruumiini hautaamista varten. Totisesti minä sanon teille, missä tahansa tätä evankeliumia saarnataan kaikkialla maailmassa, myös se, mitä hän on tehnyt. Puhutaan hänen muistoksi. Markus 14 suhde 3-9. Vain Jeesus Kristus pelastaa. Hän synnyttää pojan, ja sinä annat hänelle nimen Jeesus, sillä hän pelastaa kansansa sen synneistä. Matteus 1:21. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa. Jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Johannes 3:16. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän tykkö muutoin kuin minun kauttani. Johannes 14:6. Eikä ole pelastusta missään muussa, sillä ei ole taivaan alla ihmisille annettu muuta nimeä, jonka kautta meidän pitää pelastua. Apostolien teot 4:12. Sillä minä annoin teille ennen kaikkea sen, minkä minäkin sain, kuinka Kristus kuoli meidän syntiemme tähden, kirjoitusten mukaan. Ja että hänet haudattiin ja että hän nousi ylös kolmantena päivänä kirjoitusten mukaan. 1 Kor 15:3-4. Hänessä meillä on lunastus hänen verensä kautta, syntien anteeksi saaminen, hänen armonsa rikkauden mukaan. Efesoilaisille 1:7. Neljä totuutta, jotka meidän täytyy ymmärtää täysin. 1. Jumala rakastaa sinua niin paljon. Hän haluaa sinulle iankaikkisen elämän taivaassa hänen kanssa. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Johannes 3:16. Hän haluaa, että sinulla käytetään hänen kanssaan rinkallisen ja merkityksen elämän. Varas ei tule, vaan varastamaan ja tappamaan ja turmelemaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja yltäkylläisyys. Johannes 10:10. Tästä huipulla monet eivät koe merkityksellistä elämää eikä ole varmista, onko heillä iankaikkinen elämä, sillä 2. Ihmis on luonteellisesti syntinen. Sitä hän on erotettu Jumalasta. Kaikki ovat syntiä tehneet, sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat vailla Jumalan kirkkautta, Roomalaisille 3:23. Sillä rakkaus rahaan on kaiken pahan juuri. 1 Timoteus 6:10.
Synnin palkka on kuolema, sillä synnin palkka on kuolema. Roomalaisille 6:23. Raamattu erittely kaksi kuolemalajia, fyysinen kuolema. Ja niin kuin ihmisille on määrätty kerran kuolla, mutta tämän jälkeen tuomio, hebralaisille 9:27. Hengellinen kuolema tai iankaikkinen erotus Jumalasta helvevessä. Mutta pelkurien ja epäskoisten ja kauhistusmielisten ja murhaajien ja huorintekijöiden ja velhojen ja epäjumalan palvelijoiden ja kaikkien valhettelijain osa on oleva tulella ja tulikivellä palavassa. Järvessä, se on toinen kuolema. Ilmestyskirja 21:8. Jos ihmis on erotettu Jumalasta syntisensä johtaa, mikä on ratkaisu tähän ongelmaan? Ajattelemme usein, että ratkaisut ovat uskonto, hyvät työt ja hyvät tavat. Mutta Jumalta on vain yksi ratkaisu. 3. Jeesus Kristus on ainoa tie taivaan. Tämä on Jumalan julistus. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän tykkö muutoin kuin minun kauttani. Johannes 14:6. Hän maksaa synteemme täyden rangaistuksen, sillä Kristuskin on kerran kärsinyt syntien edestä, vanhurskas vääräin puolesta, johdattaakseen meidät Jumalan tykkö, kun hän on lihassa surmattu. Mutta hengen kautta eläviksi tehty, 1 Pietari 3:18. Hänessä meillä on lunastus hänen verensä kautta, syntien anteeksi saaminen, hänen armonsa rikkauden mukaan. Efesolaisille 1:7. Hänellä on iankaikkisen elämän lupaus. Joka uskoo poikaan, hänellä on iankaikkinen elämä. Ja joka ei usko poikaa, se ei ole elämää näkevä. Mutta Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Johannes 3:36. Sillä synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan lahja on iankaikkinen elämä Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme, kautta. Roomalaisille 6:23. Meidän täytyy uskoa Jeesuksen Kristuksen pelastamiseen. Pelastamme on Jumalan armosta Jeesuksen Kristuksen uskon kautta. Sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, enkä teistä itsestänne. Se on Jumalan lahja, ei teoista, ettei kukaan kerskaisi. Efesolaisille 2:8-9. Sillä jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Roomalaisille 10:13. Synnisten rukous. Rukoile tätä uskolla, Herra Jeesus, kiitos paljon, että rakastat minua. Tunnustan, että olen synnis ja pyydän anteeksiasi. Kiitos ristillä kuolemastasi. Hautauksestasi ja ylösnousemuksestasi maksamaan kaikista syntini. Luotan sinuun Herrani ja vapastajanani. Hyväksyn iankaikkisen elämän lahjasi ja annan elämäni sinulle. Autta minua toteuttamaan kaikkia kästöisi ja olla iloinen näkymässäsi. Amen. Jos olet luottanut Jeesuksen Kristukseen, sinulle on tapahtunut seuraavaa, nyt sinulla on iankaikkinen elämä Jumalan kanssa. Ja tämä on hänen tahtonsa, joka minut lähetti, että jokainen, joka näkee pojan ja uskoo häneen, saisi iankaikkisen elämän, ja minä herätän hänet viimeisenä päivänä. Johannes 6:40. Kaikki syntisi on maksutettu ja antoksi. Mennyt nykyhetki tulevaisuus. Mutta tämä mies,
uhrattuaan yhden uhrin syntien edestä ikuisiksi ajoiksi, istuutui Jumalan oikealle puolelle. Hebralaisille 10.12. Olet uusi luomus Jumalan näkemyksessä. Se on uuden elämäsi alku. Sen tähden, jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus, vanhat ovat kadonneet, katso, kaikki on tullut uudeksi. 2. Korintolaisille 5.17. Sinusta tuli Jumalan lapsi, mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan pojiksi, niille, jotka uskovat hänen nimeensä, John 1.12. Hyvät työt eivät ole meille tapaa pelastua, vain todistus tai hedelmä pelastumisemme. Sillä me olemme hänen tekonsa, luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviin töihin, jotka Jumala on edeltäpäin säätänyt. Että me niissä vaeltamme. Efesoilaisille 20. Jumala siunatkoon sinua.